Moikka moi kaikille ja terkkuja täältä Portoosta. Täällä on tosiaan nyt palattu arkeen ja sehän tarkoittaa töitten lisäksi myös sitä, että tietysti mun tuurillani vaihtui säätkin just tommosiksi tosi masentaviksi. Eli tää sataa ihan joka päivä tällä viikolla koko ajan. Ja tuulee, niin kuin tästä mun hienosta tukasta näkee, että niin kuin tää oli puhdas, kun mä läksin töihin, mutta nyt näkyy niin tosi viehättävä luukki. On tässä päivän aikana saatu aikaiseksi. Eli nyt on Biarritzin tomut karisteltu lahkeista ja valitettavasti viikon loma, mikä oli aivan super ihana, niin meni kyllä ihan tajuttoman nopeasti. Mutta aivan huikea paikka Biarritz. Mä suosittelen sitä ehdottomasti joka ikiselle, joka Ranskaan päin suuntaa. Ei kannata aina miettiä vaan sitä Etelä-Ranskaa ja niitä Nizzan huudeja. Et kannattaa pohtia myös tietysti vähän riskimpää säätä on tuolla päin Ranskaa, mutta tai täällä päin. Eihän se ole kuin 2 tunnin päässä tästä missä me ollaan nyt, mutta mä suosittelen kyllä sitä paikkana sen takia, että se on vähemmän täynnä turisteja ja siellä on aivan huikeat maisemat kyllä. Ja aktiviteetteja löytyy joka lähtöön. Mekin käytiin niinku juoksemassa tosiaan mäkitreeniä siellä ja sen lisäksi sitten käytiin suppailemassa ja tietysti sehän on siis surffareiden paratiisi, että kaikki, ketkä surfata tykkää, niin Ranskan parhaat aallot löytyy ehdottomasti kyllä Biarritzin liepeiltä. Mutta joo, tosiaan mehän vuokrattiin siis sieltä Niken, eli mun miehen, maajoukkue tutulta, itse asiassa maajoukkueen yksi fysioterapeuteista, niin hän omistaa sen talon, missä me oltiin vuokrattiin se tosiaan hänen kauttaan. He vuokraa sitä heidän taloa niin kuin kesällä ehkä jonkun 7 viikon ajan tämän Airbnbin kautta. Ja me saatiin sitten pikkuinen alennus tietysti siitä niin kuin kaverialennuksena, mikä oli tosi kiva, koska sitten se säästi meillä vähän budjettia muihin juttuihin. Aivan huikea kämppä, siis siellä oli, niin kuin, mitä mä nyt on kuvia laittanut, ja mä tuun tekemään vielä toisen kuvapostauksen sit kokonaan tuosta Biarritzin viikosta. Mutta nyt mä oon niin poikki tämän ekan työpäivän jälkeen, että mä en jaksa lähteä laittelemaan mitään sen kummempia kuvapostauksia, mutta siis siellä oli aivan mieletön siellä oli iso terassi ns. Etupihalle ja sitten oli se takapihan terassi, missä oli tää uima-allas ja 3 huonetta ja vaan sauna puuttuu, että kyllä suomalaisena niin totta kai sitten olla sauna siellä, mutta ymmärrettävää kyllä, että täällä niitä ei ehkä ihan niin joka paikasta löydä. Mutta huippupaikka ja huippuviikko, meillä oli tosi kivaa. Ainoa, missä mä olisin ehkä halunnut vielä käydä, mehän oltiin siis aika lailla pelkästään siinä Biarritzin alueella. Meidän talo sijaitsi Bidartissa, mikä on 10 minuutin automatkan päässä Biarritzista. Siinähän on kaikki Anglet, Bayonne, Biarritz, Saint-Jean-de-Luz. Kaikki nämä on siinä ihan vieressä. Mutta ainoa, missä mä olisin halunnut käydä sitten vielä on Espeletin pieni kaupunki tai kylä, mistä tulee tämä mun molemmissa blogeissakin on viljessyt tämä mauste kuin Piment d'Espelette. Ja tämä mauste tulee nimenomaan sieltä Espeletistä. Ja se on semmoinen ihanan paahteinen chilimauste, mikä on, sopii itse asiassa vähän joka puolelle. Että nämä on tehty siitä niin kuin erilaisia variaatioita ja sitten käytetään suolaisessa ja makeassa ruoanlaitossa ja se sopii erittäin hyvin muun muassa juustojen kaveriksi. Niin siellä mä olisin halunnut käydä, mutta se ei ole kyllä niin kuin hirveän kaukana täältä niin kuin Niken kanssa puhuttiin tuossa, niin ehdottomasti lähdetään kyllä heittämään toinen reissu ihan vaikka vaan viikonlopuksi tonne sitten noille huudeille. Mutta tosiaan viikko oli ja nyt on palattu arkeen. Mä olin tänään takaisin työmaalla ja
Ja nyt lähti oikein rytinällä käyntiin. Mä sain vihdoin mun käyntikortit ja mun brosyyrit mun yhdelle osa-alueelle mun duunia. Ja sain pari pakettia myytyä, pari sponsoria hankittua. Ja huomenna jatkuu sitten. Pitäisi lähteä tuonne kylille vähän kiertelemään asiakkaita. Ja arki on alkanut nyt niin kuin oikein HC tyylillä. Ensinnäkin mä oon taas kiekkoleskena täällä tämän viikon. Mies lähti maajoukkueleirille, niillä on kaikkia näitä tämmösiä, mikä tää on suomeksi, kuntotestejä. Hän itse asiassa meni takaisin sinne Biarritziin, että ne on tai Anglettiin, mikä on siinä Biarritzin vieressä, että heillä on siellä sitten maajoukkuetestileiri. Ja sitten myös tämmöinen niinku tiimin rakennusryhmän hengen rakennusviikko. Ihan ajatellen noita, kun loppukesästä, alkusyksystä on nämä olympiaqualificationit, niin sitä varten sitten vähän teambuildingia heillä siellä luvassa, joten mun viikko siis alkoi sen lisäksi, että täällä tosiaan sataa. No nyt tällä hetkellä pieni auringon häivä tuolla, mutta eiköhän se kohta mene, kun mä lähden kauppaan tästä, niin sieltä tulee taas kaatamalla vettä. Mutta mä jäin tänne, mulla on tää dogi tuolla, joka taustalla röhisee, pikkupossu. Niin mä oon sen hoitovastuussa täällä näin ja kuralenkkejä siis luvassa. Ja sit mulla on toi aivan järjetön pyykkivuori, mikä on tuolla alakerrassa meidän matkan seurauksena ja kaikkien vaatteiden järjestely ja paikoille laittaminen täällä sit luvassa. Tosi kiva viikon alku mulla. Jei. Mutta positiivisena puolella, niin hei, futiksen EM-kisat on käynnissä, siis mähän on aivan niinku henkeä ja vereen, en futisihmisiä, mutta niinku tämmöisten urheilutapahtumien niinku, fiilistelijä aivan niinku 100%. Mä tykkään katsoa kyllä futistakin, kun on EM- tai MM-kisat käynnissä, ja vaikka muuten on enemmän rugby- ja jääkiekko-ihmisiä. Mutta niitä tulee tällä viikolla seurattua, että se on kyllä tosi kiva semmoinen piristysruiske, että aina kun pääsee duunista kotiin, niin jee, futista menee telkkarissa. Mutta ei pidä unohtaa, tietysti mä seuraan myös mun vakkarisarjoja, että Game of Thronesin uusi jakso tulee kyllä seuraavaksi katsontalistalle, että katsotaan missä välissä, mutta kyllä mä ehdottomasti aion sen niin tikistää tähän alkuviikkoon piristysruiskeena. Lisäksi tällä viikolla paluu ruotuun. Totta kai viime viikolla tuli reenattua aika paljon, että käytiin juokseen niitä mäkireenejä, mutta tällä viikolla nyt kunnon reenit vaan käyntiin. Et nyt kun sataa vettä, niin ei muuta kuin salille vaan ja TRX taas kovaan käyttöön. Ja saa vähän lisää potkua tähän viikkoon ja se on hyvää vastapainoa sitten tolle mun duunille, missä mä istun kuitenkin sit toimistollakin, että vaikka osan päivästä kävitkin asiakaskäynneillä, niin osa päivästä tulee istuttua kuitenkin ja se ei ole koskaan hyväksi, että pitää sen lisäksi vähän liikuskellakin. Mutta ei siinä sen kummosempaa. Tämä oli mun eka videopostaus. Jos näistä tykkäätte, niin ei muuta kuin painakaa sitä pientä tähteä siellä postauksen loppupuolella. Ja laitellaan sitten ihmeessä lisää tulemaan. Mulle tää on lähinnä tämmönen pikku kokeilu. Katsotaan miten omaa naamaa jaksaa videon merkeissä niin sitten katsoa. Mutta enemmänhän tää on teille, kaikille lukijoille ja nyt kuulijoille, katsojille suunnattua löpinää. Ja muistakaa sitten myös sitä, että jos teillä on jotain aiheita, mistä haluaisitte, että mä kirjoittaisin tai tekisin videopostauksen, niin ei muuta kuin laittakaa kommentteja tulemaan, niin laitellaan ihmeessä postauksia listalle. Ja videopostauksia muuten on tulossa kyllä nyt tässä kesän merkeissä, tai kesän kuluessa, niin aion ehdottomasti viedä teidät tuonne keskustaan. Katsotaan nyt viitteeksi mä viedä tässä EM-kisojen alla, kun siellä on aikamoiset fanijoukot tuolla keskustassa, mutta ehdottomasti sen jälkeen viimeistään päästä mukaan brunsseille ja mun lempparikahviloihin ja vähän katselemaan, missä mun juoksureitit menee ja tämmöistä kivaa. Mut hei, ihanaa alkuviikkoa kaikille. Ollaan energisia siitä huolimatta, vaikka olisi vähän vilpakkaa tai sataa vettä tai muuta. Eihän se ole muuta kuin pukeutumiskysymys, niin kuin suomalaiset sanoo, että ei muuta kuin tuulitakki niskaa ja lenkille marssa. Mutta ei muuta kuin kivaa viikkoa ja palataan pian. Moi!